Tulin käymään Vaajakoskella Päivi Meriläisen työhuoneella. Täällä on muuten kissoja. Tosi hienoja kissoja onkin. Päivin kanssa ollaan tunnettu hetkinen varmaan 35 vuotta ainakin. No siis näin. Ainakin. Ainakin 35 niin. vuotta. Se on totta se. Joo, ikinä en olisi varmaan itse hommannut autoa ja ajokorttia, jos sä et olisi mun esikuvana. Muistatko, kun joskus 80-luvulla saatiin kaupungilta apurahat, mä sain puolivuotisen ja sä yksivuotisen. Joo. Ja joo. Sä olit just ostanut punaisen Ladan ja joo. Ajettiin sitä mäkeä ylös Harjulle Arvovuorisen haastateltavaksi. Sun... Taisi olla mennyt aika vahvikasta. Oli, sun asenne oli kyllä semmoinen, että mä ajattelin, että jonain päivänä minäkin vielä. Joo, Tuula sanoi kanssa, että sen kanssa kun lähdettiin autolla, niin ei ollut koskaan niin tylsä, että kahdella kukalla mentiin niin mutkat aina, että hyvin mentiin. Joo, sä oot oikein hyvä, semmoinen Lada-mainos oli. No, nyt kun täällä kattelee ympärilleen, aivan ihana muuten tää työhuone, pakko kuvata maisemaa, joka näkyy täältä ikkunasta. Siis on muuten aika älyttömän hieno. Niin, täällä toi kissateema toistuu. Mäpäs vähän... Oho, sori! Paperit tippuu. Kuvaan vähän näitä... Kissoja, ne on niin hienoja. Siis sä kasvatat myös kissoja itse. Joo, Ragdolla ja tyttäreni kanssa, Toiskun kanssa meillä on tämmöinen harrastus. Joo, onko se niinku kenneli? Se on niinku lomikuu, niitä sanotaan kissaloiksi. Okei. Okay. Me ollaan käyty kissankasvattajakurssit yhdessä, kun Toisku oli semmoinen 14-vuotias nyt. Joo. Elikkä siitä on yli 10 vuotta aikaa. Joo, niin se on vähän sama, meillä oli tää poniharrastus, niin Joo, se on kyllä yhdistävä. Joo, me oltiin aina viikonloput sitten, kun Tuisku oli murkku, niin kissanäyttelyssä ympäri Suomea. Niin. Kyllä Euroopassakin ja tälleen me oltiin innokkaita ja Tuisku teki aina siellä läksyjä, eikä se niin. Norkoillut täällä kaupungilla ollenkaan. Joo, ei siinä ehdi norkoilemaan, kun hoitaa jotain nelijalkaista. Ei ehdi, joo. On tosi hienoja. Sitten mulla on tullut näihin tää kalligrafia mukaan. Nyt toista vuotta kalligrafiakurssilla. Joo. Laitanko lisää kissoja? Laita ihmeessä. Täältä. Tässä on muuten mun Fonton. Hän on tommonen... oikein näyttelyvalio. Ahaa. Siis nämä on kaikki sun omista kissoista. No rotaat ei oletettavasti ole omia. Tässä on niinku ton Pirkon kissa. Hieno. Tässä on muidenkin kissoja aina vähän se. Vau. Anna tosi joku tämmönen iloisen värin. Tässä on kultainen kissa. Semmonen. Tää kultainen kissa on ollut sulla useinkin, eikö ookin? Tai muissakin töissä. Joo, kultaista on jotenkin sinne. Välillä haikaillut. Musta on hienoa, kun sä oot taas ruvennut tekemään näitä akvarelleja, kun sä oot siinä, niin voi hitto, miten hieno. Siinä on Ramses. Tässä on Demi. Demi-kissa se niin. Demi-kissasta tullut vanha. Niin täytyy varmaan luopua, mutta sekin on niin. Tässä on Eurooppa-kissa, se on eurooppalainen. Hieno. Niin, se on aika jännä, että se on suomalaisista kotikissoista löytyy tuo eurooppalainen. Niin. Niitä käytetään sitten kasvatuksessa, on löytynyt tuolta, niin kuin navetan perältä, eurooppalainen. Joo. Hienot noin värit. Perinnekissa. Joo. Pannaan sitä vielä yksi, niin kuin riitä. Paraapelin hänsi. Siinä näkyy se naamioväritys, mikä mulla rättöllä on. Joo. On hieno. Sä oot tosi kovaa tekemään töitä. Tässä talossa toinenkin ahkera maalari, toi Sami
Korkeakoski tuolla alhaalla, joka ei nyt ole paikalla, niin silleen aika kiva tää teidän työyhteisö tässä. On, kyllä. Kyllä ollaan ihan työmotivoituneita täällä. Joo. Tässä musta on aika kiva tää ympäristö, että tuolla on koulu, tuossa on hoitolaitos monen ikäisille. Joo. Sitten tuossa on ollut päiväkoti. Tuolla takana löytyy vielä vanhusten loppusijoituspaikkatalo. Joo. Ja tuossa on lipputanko sun. Joo. Lippu puolitangossa aina välillä. Joo. Se näkyy tuolta ikkunasta, mutta niin kuin tämmösen elämäkaaren ympäröimään. Niin. Tosi hieno tää valo, mikä täällä on. Joo. Varsinkin on. Tässä näin kaunis. Joo. No, sä et ilmeisesti täältä haikaile pois mihinkään. En. Täällä olen ja pysyn. Joo, hyvä. Jos kuulemme koittaa. Okei. Sehän oli ihan mun käynytkin. Niin. Kääntymässä. Niin, niin. Sinänsä on ihan tää asia tiedostettu. Joo. Se jässä. Mut sä oot kyllä sieltä teholta noussut. Kyllä, ja ihan jatkat nyt. Joo, kyllä. Nyt mä jatkan ihan täysin. Päisesti sanoisin näin, joo. Vaikka se oli aivoverenvuoto. Joo. Niin kyllä mä siitä toivon, että siinä oli se puoli vuotta, vuosi. Niin. Ja nyt on lääkitys kohillaan. Niin joo. Mennään, mutta se oli aivotapahtuma, niin siinä tapahtui niin. Sille, että iltaisin mä älyttömän väsynyt. Niin. Mutta aamulla on tänään energiaa, että joo. Mennään. Joo. No, mä luulen, että se taitaa olla näillä kymmenillä vähän... Sama juttu, että... Oli aivotapahtumaa tai ei. Niin, ehkä jotain tapahtumia siellä on. Joo. Joo. No, mut hienoa. Joo, näin on. Sitten tässä mulla on tämmösiä, tuli tästä aivotapahtumia. Tää on niinkö Mirjan muistolle ja tässä on Jussin muistolle. Joo. Tämmösiä pienempiä ja... Joo. ...tulossa yhteen. Näyttely hyvin. Joo. Vähän liikaa nyt viime vuosina ollut näitä meidän ikäisten liian aikaisia poismenoja. Niin kyllä, on, siis kyllä ihan on, tuntuu, että nyt rupeaa vähän toipumaan niistä viimeisistä. Että... Joo, kyllä, kyllä on kapoville. Joo, kieltämättä. On semmoinen asia, että tuossa on vielä Mirjan tämä huopan. Ja Mirja oli tuota tuisku kummitustätti, kun me puhutaan kirkkoon. Joo. Hyvin läheinen, mutta siitä on aikaa, mutta ei se... Niin kuin tuisku tanssii. Joo. Se... Joo, onko Mirja ollut sitten tuisku opettaja myös? Eikö, Erlingin Mirja. Ai niin, Erlingin joo, Mirja, niin Erlingin joo, se oli niitä kuulua. Oikeastaan niitä ensimmäisiä. Joo, niin oli, mutta se juonti juurensa siitä ratti. Niin, se joo. Ratti-joukosta. Niin joo, kyllä. Siitä onnettomuudesta. Hei, no niin semmoinen asia, mikä mua kiinnostaisi, niin mitä sä nyt tällä hetkellä teet? Oi. Mitä on tulossa? No niin, nyt on tulossa tämä on tehnyt oikeastaan jo melkein 5 vuotta. Niin tulee, wow. Joo, sitä mä olen ahkerasti Keski-Suomen niin. Museoon sitten kevääksi 2021. Eli tämä ihan uusittu? Ihan, joo kyllä, ihan uuteen hallin pääsen. Vaude. Siinä oli se remppa niin. Siinä aikaa, niin se sitten pitkitti tätä. Joo. Mutta mä tein näistä kissaleideistä muotokuvia ja heidän kissoistaan ja täytän sillä sen. Joo. Museon. Eli kissaleidit tarkoittaa... Kissaleidit on tämmöisiä leidejä, joilla on kissoja. Hänellä on tiikerikissa, mikä on tatuoitu, koska hän on tiikeriäiti. Hieno. Ja nämä on öljyvärimaalauksia sitten. Nämä... Sinne ja joo. Vähän isokokoisempia ja... Kiva. Elinalla on kotikissoja ja sitten on noita itämaisia kissoja. Joo. Tässä on hauska mikäinen ilme tällä sylissä olevalla kissalla. Joo, se on ihan kotikissa. Mä olin siinä... Keski-Suomen kissayhdistyksessä niin. 10 vuotta hallituksessa ja niin. Tuntee näitä leidejä ja siellä on hyvin mielenkiintoisia niin. Leidejä. Kissaleidit on aina kaikki hyvin omaperäisiä. Joo. Treffihaussa, jos hakee niin treffiseuraa tuolta niin. Nettipuolelta, niin kukaan ei lähde kissaleidin nettitreffiseuraksi, koska se on liian omapäisiä. Okei. Okay. Tyttäreni kertoi tämän, että
hänellä on vähän ehkä kokemusta siitä. Okei. Okay. Näin on. Hyvä. Onko se se isompi näyttelysali, mikä kyllä, sulle tulee? Kyllä, kyllä on. Joo, se ihan se hienoa. Että se taitaa nykyään olla niin, että sinne alasaliin ei tulekaan enää taidenäyttelyitä, vaan joo, siellä on muita tapahtumia, museo-omia. Joo, selvä. Joo. Kuinka pitkä näyttely se on? No kyllä, se ainakin pari kuukautta pitäisi olla. Joo. Hyvä. Siellä. No, sä kuuluit silloin aikoinaan tuohon Skimo-ryhmään, niin onko teillä mitään enää niin kuin siinä puitteissa tapahtunut? No meillä oli pitkä aikaa suunnitteilla, että oltaisiin pidetty viimeinen Skimo-ryhmän näyttely. Niin. Sitä ideoitiin sun muuta, mutta me ideoitiin liian kauan. Joo. Mara on liian huonossa kunnossa. Joo. Mara ei pysty enää, että Mara on ihan sängyssä. Tässä tuli niin kuin tämä vastaan, tämä meidän niin. Ikä. Niin, aivan. Ikä juttu, että se olisi tämän panna toimeksi silloin, kun me ideoitiin sitä. Niin. Kyllä. Joo. Mut onpa kiva nähdä, että täällä on vaikka mitä ja sä teet vaikka mitä ja sulla on hirveästi suunnitelmia. Ja... Joo, haluatko sä nähdä tämän veistoksen täällä? Pystytään nämä valot vielä tähän. Tänne on siitä ollut noin. Joo, mä... Tämä on se mun lemppariteos. Tämä on hirveän aika iäkäs jo, varmaan 10-15 vuotta sitten. Joo. Voi olla 20 vuottakin sitten. Mutta tässä minusta yhdistyy hyvin tämä, että rauhansa koti on elämä onni, tämmöinen näin, niin semmoinen jotenkin semmoinen, miten sen sanoisi nätisti, jotenkin pöljän hauska ja sitten kuitenkin niin. Semmoinen feministinen konkreettisuus. Niin. Että se on niin hauskaa tavalla. Mutta myös semmoinen vakavuutta unohtamatta, niin käsitellyt tämmöisiä feministisiä aiheita. Niin. Tämä tuli siitä, kun me olimme se mökki Hankasalmella. Joo. Se oli semmoinen, perikuntassa oli 4 lasta, rouva oli kotona ja mies oli sitten tukkimehtällä, joka oli semmoinen 2-metrinen. Joo. Niin, sillä oli sitten tapana viinaa ottaa ja heittää rouva ja kakarat pellolle ja jahdata niin. Kirveen kanssa ja sun muuta, kuin mitä niin. Käteen löytyi. Niin tämä rouva oli tehnyt vastaiskun, se oli omalla semmoisen helvetisilliseen tommoseen ison ryyyn, jossa lukui, että rauhaisa koti on elämän onni. Okei, okay. Niin, semmoinen niin, iso postit muistilappu, kyllä. Mikä on tärkeää. Joo, joka siinä oli vaan niin keittiö ja huone, semmoinen niin kuin ne oli. Joo, joo. Joo, hieno. Sulla on ollutkin noita feministisiä juttuja koko ajan noissa sun töissä enemmän tai vähemmän. Niin on, kyllä mä aina. Joo. Se on hyvä huomioon. Pitää mielessä. Joo. Ja tuolla on eräs kissaleide. Ahaa, no onpa muuten. Tunnistatko kissaleide? Siis onko tää Tarja Halonen? Yes. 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 Hyvä, että tunnistat. Joo. Tarja keli monta viikon loppua täällä mallina. Ai joo. Hyvä. Joo, kato vanhempi tyttäreni. Silloin ensimmäisissä vaaleissa, kun Tarja oli ehdolla presidentin vaaleissa, niin hän luokkakaverinsa kanssa ala-asteella rupesi tekemään oikein mahtipontista kampanjaa. Joo, hienoa. Tekivät radiomainoksenkin ja lähettivät sen Tarjalle ja Tarja lähetti kuvansa ja kiitoskortin ja kirjeen. Mä muistan, kun me, Tuiskukaan ei ollut kovin vanha, joo. Me Tarja valittiin, me kolme siellä hypittiin, minä ja Tuisku ja Tuomas, joo. Yes, jotain tapahtuu. Joo. Joo. Oli ihana. Joo, tytöillä menisi ihan mopo karata, kun ne oli niin innoissaan, kun ne teki sitten ton Esko Ahon vastakampanja, että siihen jo koulu puuttuu, että ei saa koulu aina ulkopuolelle laittaa. Voi. Semmoinen. Joo, mutta hei, kiitoksia paljon, kun otit mut vastaan ja oli muutenkin kiva nähdä pitkästä aikaa tälleen. Joo,
Joo, tosi kiva oli. No niin, tervetuloa näyttelyyn siis.